Hei Milla. Mennäänpäs tallille. Onkohan Siiri tallilla? Toivottavasti tänään ei ole mikään hullu päivä. Tänään ei ole varmaan niin hullu päivä. Milla? Mitä Milla? Siiri! Siiri! No mitä? Voisitko sä tulla meille tänään yöksi, Siiri? Voisitko tulla tänään Siiri meille yöksi? Joo, todellakin voin tulla. Mun vanhemmat on tänään mökillä. Niin, joo, sä voit tulla meille yöksi, Siiri. Tosi kiva. Kutsut sä muitakin? Joo. Oh my god, Jorma. Ja sieltä pois. Jorma. Jorma? Mitä tekee tällä tein? Vihdoinkin sut saatiin kiinni. Voi hemputti. Ei silmällä. Bro. Minun panikko. Nyt pitää palastaa. Pin. Joku hevonen. Traileri perää. Traileri perää. Tosi hienon näköinen. Elämä sulle mennä. Tule vauhtia. Mä oon kiiselikorva. Hyvä. Nyt sä oot päin. Joku. Kiiselimäyrä. Jorma, sekin piru. Senkin. Anna Freija meille takas. Heti. Ota se sieltä trailerista pois sekin. Hevosvaras, isi sua ei mikä ikinäkään on. Iso, Jorma, tai misi edes. Lähet täältä meidän tallilta. Lähde meidän tallilta. Misi edes. Mitä sä täällä teet? Lähde meidän tallilta. Enkä lähde. Pääsinkin kiiselimäärä. Osaamista tästä vähän sattumalla. Noin. Nyt pitää vielä ottaa jotain.